Mio jatkamo Nikolailainen sada vuosipäivälle omistettu projektoa. Tänäpä mestari rakensi korvon runon Lugou Karjalan kansallisen teatran artisto Julia Kuikka. Mestari rakensi korvon, että ihminen siinä kantaa saa kotiinsa lähteen vilpoista vettä, juomaa ei tunneta kirkkaampa. Mestari toinen kulhon laati, ihailleen astia, kätevää, puolukan mehua siihen vaati, kylmää ja kirkasta, niin kuin jää. Korvoksi kelpaa ei ihmisen povi, kulhoksi sydän ei milloinkaan. Silti ei niissäkään säilyttää sovi, tunnetta samea tippaakaan.